esittelyssä Uusi Lavetar, Kiia Korpi! Tervetuloa Kiia Lavettari. Kiitos. Kerros meille, että kuka sä oot? Mä oon Kiia Korpi, 19, ja mä tuun Ylihärmästä. Ja tällä hetkellä mä vietän välivuotta. No sä viettelet nyt sitten välivuotta, mutta onko sulla yhtään ajatusta, että mikä susta tulee isona? No joo, että tällä hetkellä mä luen pääsykokeisiin, mä hain keväällä lääkikseen, eli toivon mukaan lääkäri. Ketäs sun perheeseen kuuluu? Äiti, isä, 2 pikkuveljeä ja sitten pikkusiska. No sä reenaat ja sitten sä luet sinne pääsykokeisiin, niin jos sulle jää jotain vapaa-aikaa, niin mitä sä tykkäät tehdä? No tällä hetkellä töitä. Mikä kyllä pitää tehdä, että ei mulla ihan hirveästi tuota ylimääräistä vapaa-aikaa ole. Joo. Mitä sä teet työksessä? Haluatko mainita? Joo, mä teen siistien hommia täällä kaupalla. Noniin, jes. Mutta jos jää jotain ihan vähäiset vapaa-aikaa, niin mikä olisi semmoinen mieluinen juttu, mitä sä niinku tekisit? No mä varmasti geokätkeisin enemmän. Mä syksyllä, kun oli aikaa, niin sitä mä tein. Okei. No Kiia, paljastas itsestäsi jotain erikoista. No mä voisin sanoa, että mä oon vähän huono kynttilöiden kanssa, koska kerran mä ihan iloisena sytytin kynttilän, laitin kannen päälle ja hetken ihmettelin, että miksi se sammu. Ja sit kun mä saan ne kynttilät palamaan, niin siinä on tulipalon riski, koska mä oon 2 kertaa mennyt polttaa ruokapöytää, että toisella kerralla se oli jo liekeissä ja pöytäliina paloi ja tälläkin hetkellä pöydässä musta läikkä ja mun huoneessa mä poltin kynttilän hyllyllä ja huomasin, että se ylempi hylly oli ihan kuuma ja siinäkin oli sellainen musta läikkä, että taisi olla aika lähellä toi tulipalo. Okei, eli sinua ei kannata päästä niinku kynttilöiden kanssa tai tulen kanssa varmaan ollenkaan niinku no, tekemisiin. En tiedä, ei aina. No sitten siirrytään pesäpallon puoleen. Niin kauanko sinä olet harrastanut pesäpalloa? 13 vuotta nyt. Joo. Onko sulla ollut sitten jotain muita harrastuksia? Joo, että olen kokeillut palettia, telinevoimistelua, lentopalloa, sitten ratsastusta ja poniraviurheilua. Poniraviurheilua? Joo. Poneilla ei ole kilpaa. Okei. Sitten minkä takia sä oot sitten valinnut pesäpallon niin kuin päälajiksesi? No, se tuli vähän luonnosta yläasteella, jopa mä vielä ajattelin, että mä lopetan sitten jonain vaiheessa pesikseen, kun aika loppuu ja keskityn ratsastukseen. Mutta sitten kun meni lukioon ja tuli se aika, niin sitten se pesäpallo tuntui luonnolliselta, eikä se tarvinnut edes oikeastaan miettiä, että se vaan jäi, koska siitä laista mä tykkäsin, että se tuntui omalta. Mikä sun roolis on sisä- ja ulkopelissä? Sisällä mä oon vaihtaja ja sitten ulkona etukentällä tai linjassa. Sitten Kiia, että mikä se on paras reeni ja miksi se on paras? Varmaan kaikki semmoiset pelilliset, mihin reenataan pelitilanteita, koska kun niistä saa onnistumisia, niin niistä saa myös sitä itsevarmuutta ja sitten pelitilanteetkin tuntuu helpommilta sitten oikeasti. Joo. No mikä se on sitten semmoinen reeni, johon sä et välttämättä aina niin haluaisi lähteä mukaan, että inhokireeni? Mä sanoisin varmaan, että just joku nopeuskestävyysreeni, koska ne on ehkä inhottavimpia sillä tekohetkellä, vaikka jälkeenpäin nekin ihan kivuja. Sitten kerros kannattajille, että millainen on Kiia pesäpallokentällä? No siellä mä ainakin tähän asti on aika hyvin uskaltanut tunteitani näyttää, että kyllä mä pyrin, että enemmän ne hyvät näkyisi siellä kuin ne huonot tunteet, mutta kyllä mä tykkään niinku tunteella pelata. Elikkä sitten se olisi vielä nämä 5 nopeaa. Ja sun pitäisi valita 2 vaihtoehdosta, kumpi on sulle mieleinen. Joo. Tai mieleisempi. Banaani avataan kannasta vai kärjestä? Kärjestä. Joo. Suomalainen vai ulkomaalainen musiikki? Suomalainen. Kaupunki vai rantaloma? Ranta. Menisitkö tulevaisuuteen vai menneisyyteen? No menneisyyteen. Ja ulkonäöllisesti, Mikael Gabriel vai Cheek? Varmaan se Mikael Gabriel. Mietti, miltä ne näyttää.